Meille tuli ilmoitus irtokoirasta. Puff! Tämähän on mies. Puff! Koiralta se kyllä kuulostaa. Puff! Vahtoa tulee hänen suusta. Varo, sillä saattaa olla limakauhu. Mikä olla saattaa? Limakauhu. Se täytyy rokottaa. Rokotetaanko heti? No, minä otan sen haltuun. Suojaan yleisön tältä karmialta näyltä. Laske sinä siltä housut alas ja pistä piikki. Ajanko paljaksi oikeat ja vasemmat puolet? Vain pistokohta. Kummalle puolelle pistän? Aivan sama, ei sillä ole väliä. On täällä väli. Minä pistän väliin. Ei, älä sinne. Meni jo. No, kai se tehoaa sieltäkin. Menemänkö nyt päästetään? Nostetaan auto ja kysytään konttorilta, onko kukaan kaivannut ihmisen parasta ystävää. Menee nyt sitä.